Mun oli tarkoitus helliä kipeitä lihaksia lyhyellä ja palauttavalla lenkillä kotinurkilla. Esko tässä, moi, veteraani kuski, kuten paitakin kertoo. Kun nyt oli Bianchi Cupissa kauden viimeinen maantiekisa ja hyvä kelikin, niin mä nappasin ihan extemporeen mukaan myös auton avaimet ja ajoinkin Haarajoelle. Kiva päästä vielä kertaalleen ajamaan kaverien kanssa ulkona tällä kaudella. Aika tasainen reitti, kaksi kierrosta, maalimäki on ainoa hankala paikka. Ja ajattelin, että kiva on, jos nyt kuitenkin selviän pääjoukossa maaliin asti, enkä putoisi mäkeen ekan kierroksen mäessä. Tämä kakkoslähtö, eli kategoriat 3, 4 ja harraste, ajoi pikkusen viime vuotista hitaammin. Saattoa jo mukaan lukien meidän keskinopeus oli nyt 38,3. Ja muutenkin tuntui siltä, että mä teen vähemmän töitä kuin mitä oli viime vuonna. Olen ollut tosiaan pari viikkoa aika väsynyt, ajanut ehkä vähän liikaa, ainakin suhteessa työn stressiin ja muun levon vähyyteen. Mutta yllättävästi Strava paljastaa, että sekä keskitehot, normalisoitu teho ja keskisykkeet olivat mulla samat kuin viime vuonna. Jonkun verran täällä oli tämmösiä irtiottoyrityksiä, mutta ei tää oikein niin kuin, tämä reitti sellaista palvele, että pikemminkin isolla porukalla ajetaan kimpassa. Että Jurvan voiman kunni tässä muutamaan kertaan yritti mainiosti, mutta ei siitä sitten oikein tullut. Meitä oli monta. Välillä löytyi montakin, jotka sitten teki töitä, mutta välillä oli pätkiä, että köröteltiin ihan semmoista porukkalenkkivauhtia. Leikkaan nyt saman tien tuohon viimeiseen mutkaan ja viimeiseen maalimäkeen. Tämä meni just niin kuin mä ajattelinkin, että voisi mennä. Pysyin porukassa tonne loppumäkeen asti ja pääjoukossa maaliin. Ei tapahtunut mitään Clark Kentistä supermieheksi muodonmuutosta ja loppumäen hyvä aloitus vaihtui maitohappoihin 100 metriä ennen maalia ja rupesi väsyttämään ja annoi sitten periksi. Mutta näinhän sen kuuluukin olla, että jos on veteraanikuski ja päivän kunto on huono, niin nuoremmat menee ohi. Että hattu pois päästä teille, oli tosi kiva kimpassa ajaa. Niin ja mies kesti sentään maalin saakka, kamera ei. Sen akku loppui just tässä.